No niin, huomenta päivää. Tervetuloa tänne IFK-koppiin. Käykää vaan peremmällä. Tässä meillä on tää eteisalue, missä jokaisella on omat paikat numeroitu, mihin voi laittaa futiskenkiä vähän kuivumaan. Ja sitten on myöskin semmoinen sääntö, että nykyään laitetaan ulkokengät, että tänne ei tule ulkokengillä ollenkaan. Tähän jää kaikki likaset kamat ja sitten päästään. Tässä meillä on tämmönen hierontalaitostunnelma, kun pääsee tästä sisään, niin mennään spa-osastoon sitten. Päästään loungeen. Meillä on sitten tehty remontti tässä sillä lailla, että me jaettiin. Tässä oli ennen jaettuna kaksi koppia, johon jaettiin sitten joukkue kahtiin. Nyt me tehtiin semmoinen päätös jaeta joukkue kahtiin silleen, että veskat tulee tälle puolelle ja muut pääsee tonne. Ja sitten tässä on vähän tämmöinen lounge-alue, missä on sitten pleikkari ja tuossa välillä pyörii sitten jotain pelejä ja klippejä, mitkä on teidän tärkeitä seuraavaa peliä. Erään pelaajan vaimo lahjoittanut meille tämmöiset hienot kamat. Tässä on meidän kahvinurkkaus. Meillä on ollut itse asiassa muutama versiokin näitä kahvikoneita, koska ihmiset tuli myöhässä, niin sakot maksoi nämä kahvikoneet. Ei anneta nimiä, mutta Sakari tuki aina. Sitten päästään tähän meidän oikeastaan sydämeen, eli tässä missä on kaikki omat paikat. Tämä on tosi iso muutos ollut viime vuoteen, että nyt saatiin kaikki pelaajat, miinus maalivahdit tietenkin, niin tälle puolelle omat paikat. Ja täällä on jokaisella sitten oma teema, numero, nimi ja teema. Värillä on esimerkiksi tosi Engon IFK, Altin IFK. Kaikki muilla on sitten, jokaiset kysyttiin oma teema ja se laitettiin tuohon omalle paikalle sitten muistuttaa. Meillä on siis alkuvuoden pelit on ollut tässä sillä lailla myöskin, että me vaihdetaan kamat täällä ja tullaan tuosta kulmasta sitten stadionille sisään. Niin se on ollut iso muutos myöskin, että täällä oltiin nyt alkukausi. Derby vedettiin jo tuolla keskikopeilla, missä tunnelissa normaalistikin tullaan sisään, mutta se on ollut makea itse asiassa tässä. Tänä vuonna olla kaikki kimpas tällä puolella. Tässä me saadaan vielä sitten tämmönen pieni viitinrummi. Väli se jää alas, mutta sitten meillä on tuossa videotykki, josta saadaan pelit käytyä läpi ja post-match meetingit ja pre-match meetingit, niin kaikki tulee sitten aina tähän istuun ja saadaan vähän tähän jotain fatboyta laitettua, niin sillä on hyvä tunnelma. Totta kai näinä aikoina pidetään maskia, kun on näin ahdasta. Sitten jos jatketaan tässä pidemmälle tänne pommisuojaa. Tässä suunnilleen menee raja, missä ei enää puhelin toimi. Ja päästään tänne fysiohuoneeseen. Tähän on saatu myöskin nyt kaksi pöytää. Viime vuonna oli vain yksi pöytä ja sitten tuolla sohva, missä jono. Siinäpä se oli aika lailla meidän uusi koppi. Todella kiva tulla tänne joka aamu, kun saadaan yhdessä viettää aikaa laatupaikassa ja hyvän kahvin kerran.